Issand, olgu teiega. Meie abi on Issanda nimes. Teenige Issandat rõõmuga. Head inimesed, sõbrad, õed ja vennad Jeesuses Kristuses. Me oleme kogunenud siia Narva Aleksandri kiriku tornisse, et õnnistada seda mälestustahvel ning paluda sellele Jumala kaitset ja õnnistust. Ja kuulgem Jumala sõna psalmist 145. Hea on Issand kõigele ja tema halastus on üle kõige tema tegude. Sind ülistavad, Issand, kõik sinu teod ja su vagad tänavad sind. Ja me paluge. Jumal, meie looja, kõige hea andja ja elu ülepidaja. Kõik, mis meil on ja mida saavutame, tuleb õnnestusena sinu käest. Õpeta meid märkama sinu hea tegusid ja ava meie südamed tänama. Aita meil sinu ande arukalt kasutada. Seda palume Jeesuse Kristuse, meie Issanda läbi. Aamen. Vähän aikaa sitten Vanhan testamentin teksti kertoi, kuinka Jumala lähetti profeetta Elian julistamaan Israeliin kuivuuden. Jeesus sanoo Luukkaan evankeliumissa, että tuo kuivuus kesti 3,5 vuotta ja aiheutti tietysti suuria vaikeuksia kansalle. Ja sen seurauksena Elia joutui maanpakoon ja lopulta käytiin taistelu Karmelvuorella. Kuka on todellinen Jumala, kuka antaa sateen, Baal vai Israelin Jumala Jahve. Elia ja Jahve voittivat tuon taistelun, mutta jumalaton kuningatar Iisabel julisti tapan tuon profeetan ja jälleen hän joutui maanpakoon. Ja siellä etelässä hän valitti Jumalalle, minä yksin olen jäljellä. Elia todella koki, että ei ollut enää kuin yksi ainoa, joka uskoo Jumalaan. Mutta silloin Jumala sanoi hänelle, on vielä 7000 muuta, jotka eivät ole alistuneet Baalin vallan alle. Kun me katsomme mennyttä 100 vuotta, niin me voimme todeta, Viron kansa ja Inkerin kansa ovat kokeneet monenlaisia vaikeuksia. On ollut maanpakoa, on ollut vainoa, on ollut kaikkea ikävää. Ja välillä on varmaan monesta tuntunut, että ei meistä kohta jää jäljelle ainoatakaan. Mutta toisaalta olemme myöskin saaneet kokea Jumalan ihmeellistä apua. Viro on saanut itsenäistyä. Inkeriläiset ovat saaneet perustaa omia seurojaan. Ja edelleen on niitä, jotka puhuvat inkerin kieltä ja niitä, jotka haluavat tunnustautua inkeriläisiksi. Minun työni tuolla Venäjällä, ja sinne nyt taas joskus pääsen, on ollut nimenomaan kulkea inkeriläisvanhusten kanssa. Ja eräs inkeriläisvanhus minulle aikanaan sanoikin, että kyllä minä uskon, että Jumala Venäjääkin ymmärtää, mutta minulle uskon kieli on inkerin kieli ja suomen kieli. Ja siksi me haluamme myöskin näitä inkeriläisvanhuksia palvella heidän omalla kielellään, niin kuin Arvo Survo on sanonut, se on heille kirkon kieli. Saamme tänään olla siunaamassa näitä tauluja, joissa muistutetaan niistä Jumalan valtakunnan palvelijoista, jotka ovat olleet aikanaan palvelemassa tällä seudulla.
hekin ovat halunneet muistuttaa kansaa siitä, että on elävä Jumala, on Jumala, joka johdattaa ei vain yksittäisten ihmisten kohtaloita, vaan kokonaisten kansojen kohtaloita. Saamme nyt pyytää ja siunata nämä taulut. Jumala, kiitos siitä kaikesta, mitä näiden veljen kautta olet antanut meille. Ja pyydämme, että tämä taulu saisi olla muistuttamassa meitä siitä, että sinä kannat myöskin vaikeina aikoina sinun kansaasi kohti taivaan kotia. Jää meitä siunaamaan, anna meille uskallusta ja luottamusta sinun apuusi ja sinun voimaasi, myöskin niinä vaikeina hetkinä. Aamen. Aamen. Ja Jeesuksen nimellä meie palume. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ära saada meid kiusatuse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Õnnisegu teid kolm ainult Jumal, Isa, Poeg ja Püha Vaim. Aamen. See tahvel on õnnistatud ja me nüüd lähme kolmandal korrusel ja seal õnnistame piiskopi Staali mälestust. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimellä. Issand, olgu teiega. Tänu Jumalalle, et oleme siin Aleksandri kirikus ja Jumala ees mälestame piiskopi Hendrik Staali. Ja tänu Jumalalle, et meil on õigus õnnistada seda tahvlit ja kinnitada oma usku. Issand ütleb, otse kui vihm ja lumi tulevad taevast alla ega lähe sinna tagasi, vaid kastavad maad ja taeva, selle sigivaks nii kandvaks, et see andaks külvejale seemnet ja sööjale leiba. Nõnda aga on ka minu sõna, mis lähtub mu suust. See ei tule tagasi mu juurde tühja, vaid teeb, mis on mu meele järgi ja saadab korda, milleks ma selle läkitasen. Aamen. Kun Martti Luther aloitti uskon puhdistuksen, hänen suuri löytönsä oli se, että pitää käyttää saksan kieltä kansankieltä. Samoin Suomessa uskonpuhdistaja Mikael Agricola oli suomen kielen isä. Hän kirjoitti ensimmäisen aapisen suomen kielen. Ja voi sanoa, että kaikkialla, missä luterilainen usko on saanut levitä, siellä on myöskin korostettu sitä, että käytetään sitä kieltä, mitä kansa osaa. Ja niinpä tässäkin Henrik Staalin kohdalla lukee, että hän oli ensimmäisen eestinkielisen kieliopin tekijä. Eli hänkin halusi muistuttaa siitä, että kullakin kansalla on oma äidinkielensä, joka on heille rakkain, lapsuudesta tuttu. Kun 100 vuotta sitten solmittiin Tarton rauha, silloin suurena voittona pidettiin sitä, että inkeriläisille myönnettiin kulttuuriautonomia. No valitettavasti se ei oikein koskaan toteutunut, ei sitä kulttuuriautonomiaa tullut. Päinvastoin reilut 15 vuotta myöhemmin suomenkieliset koulut suljettiin ja muutettiin venäjänkielisiksi. Mutta tuo tavoite, inkeriläisillä pitää olla kulttuuriautonomia, se nousi juuri tuosta ajatuksesta,
pitää saada käyttää omaa äidinkieltään. Ja saamme kiittää siitä, että Viro on nyt itsenäinen, ei ole mitään ongelmaa käyttää viron kieltä. Valitettavasti joudumme toteamaan sen, että monet pienet suomalais-ugrilaiset kielet ovat likipitäen kuolemassa. Vatja ja Liivi sanotaan, että niillä on enää muutamia puhujia. Ja inkerin kielellä on sama tilanne, sen puhujat vähenevät ja vähenevät vuosi vuodelta. Saamme nyt siunata tämän muistotaulun. Herramme ja vapahtajamme, kiitämme siitä työstä, jota Heinrich Stahl aikanaan teki tämän maan ja eestin kielen hyväksi, ja pyydämme sitä, että vastaavia Jumalan palvelijoita tulisi ja että tämä taulu saisi olla muistuttamassa meitä siitä, että sinä olet antanut kullekin kansalle oman kielen, jota sinä ymmärrät ja jolla sinua voidaan palvella tänäkin päivänä. Aamen. Au olku Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Vaimulle, minkä kuin alkuses oli, nyt on ja jää, ikäväses ajas ikävästi. Aamen. Õnnistako teid kolmainu Jumal, Isä, Poeg ja Pyhä Vaim. Aamen. Minge Jumala rahuga. Aamen.